Esa Lindell, tervetuloa Kiekko Vantaan joulukalenterin vieraksi. Kiitoksia. Mitä herralle kuuluu tänä päivänä? Ihan hyvää tässä. Saa viettää syksyä poikkeuksellisesti täällä kotona, että en mä haittaa yhtään tässä pimeässä ja viileässä syksyssä olla kotona, kun harvemmin tähän aikaan olisi tuolla Jenkeissä. Poikkeustilanne myös vaikuttaa meihin ja nyt tässä treenailla ja otetaan kauden alkuun sitten, kun se tulee jossain vaiheessa. Joko on tietoa, että koska tulee lähtö takaisin Pohjois-Amerikkaan ja milloin päästään starttailemaan NHL kautta? No ei ole tullut mitään, ainakaan tällä hetkellä. Tässä näin ehkä viikon sisään luulisin, että nyt saataisiin tietää, että milloin se on. No mennään ajassa taaksepäin. Sä oot tosiaan Tikkurilla jääveikkoja kasvattaja. Millaisia muistoja sulla on niiltä junioria ja ajoilta, ennen kuin hyppäsit Jokereiden junioriputkeen? No hyviä tietenkin, että täältä kaikki sai alkunsa, että ihan TIV:ssä ekat pelit on väännetty silloin pienen poikana. Lohessa sitten mä olin niin 13-vuotiaan haaste, että ihan useampi vuosi tuli pelattua tässä edelleen. Mä asun tässä lähellä Valttia tuossa Leinylässä, niin ihan kotikulmilla edelleen ollaan, että kaikki on saanut alkunsa. No, sä pääsit myöskin 35 mestisottelua Kiekko Vantaan riveissä Jokereiden lainapelaajana. Minkälaisia muistikuvia sulla on niistä peleistä? No hyviä tiettyä, että siihen aikaan alkuun pääsi liigan mukaan, silloin ehkä vielä sinne ihan raamit riittänyt ja taito, niin silloin täältä sai hyvää kehitystä ja varsinkin peliaikaa ja vastuuta, niin kyllä mä väitän, että se, että täällä pääsi pelaa silloin, niin kehittymään pelaajana, että mä olin sitten liigaa valmis. No, sut löytyy alle 20-pistenkin maailmanmestaruus 2014 Malmöstä. Sillä kaudella sä pelasit itse asiassa mestispelejäkin Kiekko Vantaan riveissä. Minkälaiset muistot sulla on tosta maailmanmestaruudesta? No, aika huikea tietty, kun me voitto. Mä aina voitto ja sen muistaa lopuja, mutta me voitettiin Ruotsi finaalissa Ruotsissa. Niin kyllä se oli niinku ihan kruunu koko hommalle. No, sut valittiin liigan parhaaksi puolustajaksi 2015, eli vuosi vaan myöhemmin tosta. Missä kohtaa rupesi tuntua siltä, että NHL-portit aukene? No, oikeastaan ihan silloin, kun ehkä A-junnoihin kun pääsin, niin silloin tajusin, että tästä voi tullakin ihan ammatti. Sitten sain varauksen ja sit sen jälkeen sitä niin kun lähti treenaamaan ja tavoittelemaan, että se oli tavallaan tiedossa, että se oli niin kun vuosi lainalla Sissä ja sitten sen jälkeen Pohjois-Amerikkaan ja sitten no se kausi meni aika niin nappiin kuin vaan voi mennä, niin kyllä se sitten valmisti tosi hyvin sinne lähtöön. No, 5 kautta nyt Dallas Starsissa, millainen paikka toi on pelata ja ylipäätänsä mitä oot tykännyt Texasista? Viihtyisä on kaupunki, että tietty ei semmoinen mihin ehkä monet lähtee lomalle tai näin edespäin, mutta niinku ilmasto on hyvä, ei kuitenkaan semmoinen ihan kauhean suurkaupunki, että ei ole niin paljon populaa siellä. Tosi hyvin on siellä viihtynyt ja kiekko on kasvus koko ajan siellä, että melkein niin kuin aina on pelit loppumyyty, että vaikka niin kuin jenkkifutis ja kaupoissa on se ihan selkeä ykkösjuttu siellä, niin koko ajan kasvaa mun mielestä se starssitoiminta. No, siellä on koko ajan vuosi vuodelta ollut aina jonkinlainen suomalaisryhmittymä. Nyt on Miro Heiskanen ja Joel Kiviranta muun muassa sun kanssa ollut siellä, niin viime kaudella minkälaiset, kuinka paljon te vietitte kimpassa aikaa? No aika paljon, että välillä ehkä tulee siitä sanomistakin, että täytyisi ehkä olla muutenkin enemmän tekemisissä, että sinällään se on spesiaali, että saa olla tai on suomalaisia joukkokavereita, että mullakin on ollut joka vuosi aina siellä, että se on kyllä erityisesti, että saa puhua suomea aina. Meitä on 4 hyvä ryhmä, no Julle tulee takaisin ensi kaudelle, niin se on 5, niin
parempi vaan mitä enemmän. Aina se tavallaan läpällä heittänyt, että ei voi olla liikaa suomalaisia jengissä siellä. Sitten ne vähän naureskelee, että sitten kun siellä Suomeen kälätellään mennään. No omaan silmään, kun muun muassa Stanley Cup finaaleja tuossa tuli tiukasti katsottua, kun kuplassa pelasitte, niin täytyy ihailla, kuinka huikealla tasolla äijä pelaa isoja minuutteja ja nimenomaan oman pää hoitaa huikealla tasolla, niin mitä toi on vaatinut lyödä itsensä NHL elittipuolustajaksi? No ehkä vähän sopeutumista sinällään siihen mun omaan peliin, että täällä Suomessa ehkä pelasi enemmän kiekollisempaa roolia Ässissä just kun voitti paskia pistepörsiä näin eteenpäin, mutta sitten mä ehkä tajusin kyllä siellä pelatessa, että ei mulle ehkä ihan siihen kaikesta kärkiä päähän riitä siihen kiekollisessa pelissä, niin sitten jotenkin ehkä on opetellut sitä oman pään pelaamista ja miten käyttää mailaa hyödyksi ja sijoittumiseen ja tietty niin kuin AV-pelaaminen ja blokkaaminen on niin kuin sitä kautta saanut itselleen. Vaikka niin kuin mä uskon, että edelleen pystyy paremmin pelaamaan hyökkäyspäässä, niin kuitenkin se oma pää on mun vahvuus ja sitä kautta olisi sitä mun peliä pelaa. No tosiaan, Stanley Cup-finaaleihin menitte Dallasin kanssa nyt poikkeuskaudella. Kuinka paljon jäi harmittamaan, että ei päässyt kannua nostamaan? No olihan se piru tyhjä olo, kun näki, että kaveri heittelee kypärät ja kamat sun muuta ja tyyppiiriä, mutta se siellä vähän se legendaarinen sanonta, että jäi luu käteen, vaan tuli siinä niin kuin, nyt ehkä siitä pahimmasta on päässyt yli ja tavallaan se antaa myös nälkää tulevaa, että sinne on päästy ja tietää mitä se vaatii ja sitten vielä on yksi steppi, mikä täytyy ottaa ja sitä kohti nyt tässä sitten treenataan ja koitetaan parantaa meidän jengen touhu. No millaista toi elämä tuolla kuplassa oli? Aika pitkästyttävää ihan suoraan sanottuna, että kyllä siinä vähän saa keksiä aina välipäiväsi tekemistä. Pelipäivät on aina perussetti, että se menee nopeasti. Mutta sitten välipäivisin siellä, kun ei oikein saanut mihinkään mennä ja mitään tehdä, että siihen hotellilla vaan tuli pyörittyä, niin leikkaa Netflixi tuli aika tutuksi.